Tervetuloa hyvät YouTube-katsojat myös meidän kanavalle. Mun nimeni on Tuomas Massa ja tulen tänä viikonloppuna tekemään tällaista toimitusta meidän tapahtumassa, mitä löytyy. Kello on nyt 5, eli tapahtuman alku on vielä noin päälle tunti. Ja lähdetään katsomaan vähän minkälaista fiilistä. Eli tänä vuonnahan Assembly Winter järjestetään Helsingin messukeskuksessa 15 vuoden jälkeen. Mennään kyselemään vähän kävijöiltä, että millaisia fiiliksiä se on herättänyt tulla takaisin tänne vanhan mestaan. Kuten näette, porukka alkaa kertyä jo ihan erittäin paljon tänne paikan päälle. Käydään vielä katsoa tuolla lastaussovilla, jos sieltä löytyisi jotain haastateltavaa. Mikä fiilis? Hyvä fiilis. Loistava fiilis. Entäs mikä fiilikset on nyt on eka kertaa täällä Winterin? Tai no ei eka kertaa, mutta tullaan takaisin tänne messukeskukseen. Ootko sä? Mä oon ollut itse tuolla noin kaapelitehtäällä vaan. Ja sit Hartwall Arenalla olin kanssa. Näyttää nätiltä. Kehtaaks haastatella? Kehtaa. Loistavaa. Ootko kauan jonottanut? Ei, tuli minuutti sitten. Mulla oli omat kärryt, niin huikkasin tuolta parkkipaikalta suoraan. Okei, mahtavaa. Ei tarvinnut kauan odottaa. Sulla on ihan hyvät lanivehkeet täällä ilmeisesti nyt. Näillä pärjää tämän verran. Okei, mahtavaa. Just, ja tänne on ollut helppo tulla. Tää on nyt eka kertaa 15 vuoteen täällä. Onks mitään fiiliksiä? Saa nähdä, en oo ikinä ollut Winterillä. Toivottavasti turnaukset, lähinnä StarCraft on hyvä. Okei, toivotaan niin. Hyvät lanit. Kiitos. Täällä on ainakin kylmä. Onneksi ei oo tarvinnut ilmeisesti kauan odottaa. Palataan takas sisälle. Lämmittelen. Mikä fiilis? Ainakin alku hyvä. Alku hyvä. Okei. Tiesittekö te, että tää on nyt 15 vuoteen tullut takas tänne messukeskukseen? Onks kokemusta näistä Wintereistä aiemmin? Ei, tää on eka kerta. Onks kokonaan Assylä eka kerta vai? Joo. Ei Summerista tai mistään? Ei oo mistään muusta. Okei, no millä fiiliksillä nyt lähdetään? No ainakin hyvin. Ei tässä mitään erityistä. Mikä fiilis? On ihan hyvä fiilis tässä odotellaan, että palot sammuu. Okei. Onko se ekat Winterit? Ekat Winterit on, mutta Summereilla on pari kertaa ollut. Okei, onko ollut minkälaista tulla tänne paikalle? Tää on nimittäin nyt 15 vuotta eka kertaa täällä messukeskuksessa. No uusi paikka silleen mullekin, en mä oon täällä hirveästi käynyt, niin